Moikka ja tervetuloa tähän uudelle videolle. Tämä on jatko-osa edelliseen videoon. Jos et ole nähnyt edellistä videoa, niin käy tsekkaa se. Sen otsikko oli kahvila uuteen uskoon. Käy tsekkaa se ja sitten hyppää tähän videoon, niin pääset kiinni, että missä me mennään. Mutta joo, hei. 1.6. me aukaistaan tämä meidän kahvila. Ja tämä sijaitsee Luostarin tie 78 Heinävesi. Tervetuloa kaikille. Tää on kesä- ja heinäkuun kokonaan auki, joka päivä 10-20.00. Mut joo, mennään suoraan videoon. Muista tilata kanava ja pistää tykkäystä ja kommenttia aina, mitä vaan tulee video aikana mieleen, niin kannattaa pistää tonne alas. Me luetaan kaikki. Nää penkit siis lähtee ton peräkärvin kyytiin ja viedään pois. Ai et osaa peruuttaa. Osaa, mutta en näin muista. Tää yksi nurkkaus, tuolla on niinku leipomo, niin tää on saatu siivottuun kokonaan. Kannettiin kaikki tänne varastoon. Ja sitten tähän ajateltiin puita tuulla, koska leipomo on uuniin sitten. Tuossa on kaatopaikalla menevät jutut. Joko olis varmaan heittää tuohon peräkärryn kyytiin? No ei, jos me ajetaan tästä ohi ja mennään tuonne. Ja nää kaikki me kerättiin tästä takapihalta ja ne menee pois täältä, koska liika on liikaa. Ja tuo menee sitten tien varten, otetaan tuon kotileivon naisia sitten vaan pois. Määränpää saavutettu ja tänne pitäisi kaikki noin romut kantaa. Nyt saatiin vietyä kaikki puu. Tämmönen ylimääräinen puuroska, lavat ja tämmöset, niin vietiin juhannuskokkoon. Ja sitten seuraava homma onkin varmaan laittaa polttopuita leipomon eteen. Sitten siinä on valmiina, tai niinku hyvä ottaa lämmittää leipomosuuniin. Kaikki nämä puut pitäisi hävittää tästä puiston keskeltä pois. Ja tuohon on vähän lastainen. Nää tulee sinne leipomon eteen, mitä mä tästä nyt lähden viemään pois. Sitten mä ajattelin, että tuonne voisi niinku tuon täyteen kaikki mitä mahtuu, niin tuohon puuliiteriin. Ja vähän siivota sitten tätä. Mut joo, sellainen pikku urakka tähän väliin. Lasti on täynnä, Rytan lasti on täynnä. Nyt ei kun kasaamaan tuon. Tää kohta siis pitäisi saada täyteen puuta. Mut mä en kyllä tiedä, että saaks meidän kaikki mahtumaan vaan tänne. Se on se iso ongelma tässä. Tyhjä kuorma. Hiki valuu. Saatu heitetty tähän. Sitten pitäisi vaan enää pinosta tonne. Mä oon vähän epäilyttä, että ne on kaikki mahtuis tonne. Mut sen näkee. Rytan rupee maalaamaan tää lattia tässä, kun me kannetaan nää pöydät pois tästä edestä. Tältä alaterassi nyt näyttää. Kannettiin kaikki pois tästä. Tää lakasta ja sitten maalata. Ja ainakaan tää ei ole nyt ollut 5 vuoteen, kun mä oon käynyt täällä kahvilassa 5 vuoden aikana. Niin tää ei ole ikinä ollut käytössä, täällä on vaan säilytetty kaikkea rojua tässä alaterassilla. Ja sitten kun taas meidän mielestä tää seinä on niin hieno, tai käsin tehty kaikki tässä. Ne, tää on oikeesti niin semmonen ainutlaatuinen tää seinä ja semmonen spessu, niin me haluttais niinku tuoda tätä esiin täällä kahvilassa. Ja tää on mun Instagram-seinä semmonen kuvio-ottakin paikka. Kommentoi alas, eikö oo sunkin mielestä aika nätti space tässä. Yksi huono puoli vaan, että oot ylhäältä sen mitään verkkoa edes, että oot yläterassa, että sitten tipahtaa juttuja päälle. Mut tähän mä ajattelin, että ehkä jotkut levyt heittää sitten päälle, että tästä ei jätetä mitään. Tää on varoitusnappi merkki tohon, että ylhäältä tippuu hiekkaa.
Kello on tällä hetkellä 11:30 ja me ollaan saatu kaikki tämän päivän hommat tehtyä. Ja nyt tuli mieleen puhua vähän tästä liukumäki-keissistä, mikä niinku tässä on. Tää on niin raivostuttu, että mä en haluaisi edes puhua enää tähän aikaan. Mietin taas yöunet tämän asian takia. Mutta tosiaan kyse on siitä leikkipuistosta, leikki niinku kiipeilytelineestä. Tässä on semmoinen leikki, uusi leikkipuisto, joka me tilaattiin. Niin, semmoinen höskä pihalla, mitä niitä nyt on. Missä oli niin kuin liukumäki höskä, kiipeilyseinä, semmoinen oma torni siihen. Ja sitten semmoinen jatko-osa, missä on nämä kiikut. Siitä lähti, me tilattiin Akonelta se. Ja se maksoi ihan todella paljon, ainakin meidän budjettiin ihan sikaa paljon rahaa meni siihen. Ja me ajateltiin, että nyt panostetaan niinku tähän, että niinku laitetaan tuohon takaterassin eteen se, että kun siinä on semmoinen tyhjä aukko, että siinkin olisi jotain. No me tilattiin se, kesti joku pari viikkoa, niin me saatiin 2 ekaa pakettia, missä tuli nämä kaikki varaosat tai niinku nämä ruuvit ja kiinnikkeet ja kaikki tällaiset. Ja sitten tuli yhteensä 4 vai 5 pakettia, ei 6 pakettia posti, eikö? Ne 5 pakettia oma postiin. Joo, ja meille tuli siis ilmoitusta. 2 pakettia tuli tänne Ronttapuistoon meidän kahvilan niin kotiin toimitettuna niin kuin perille. Ja koska me otettiin kotiin toimitus nimenomaan, että niin kuin me maksettiin, niin, ja me maksettiin siitä 40, siis rahaa, että me saadaan tänne kotiin ovelle se. Jep, että itse ei tarvitse lähteä hakemaan mistään. Ja sitten yhtäkkiä me soitetaan Heinävedeltä. Heinävesi on tässä lähellä oleva kylä. Ja sieltä on, täältä on sinne matkaa 40 kilometriä. Eli jos me lähdetään hakemaan sieltä jotain, niin meille tulee 80 kilometriä ajoa. Joka on aika paljon lähteä tälle ajamaan sen takia, että... Tai siis sillä periaatteella, että me ollaan itse vielä tilattu tänne kotiovelle, niin jutut ollaan maksettu siitä. Me saatiin siis puhelu, että on iso paketti tämä liukumäki. Että se ei mahu niiden kyytiin, että pystytäänkö me itse hakemaan se. Niin sit me ajateltiin, että no pakko kai se on, koska ei tässä muutakaan voi. Siis ne oli jättänyt sen Liukumäen, Heinäveden kylän, eli keskustan sinne yleisiin niin kuin pihoille, siihen pihalle. Oli heittänyt sen vaan siihen, että käykää hakea se täältä ja se on täällä odottaa teitä. Ja edelleen me maksettiin 40 euroa siitä, että me saadaan se kotiovelle. Mutta ei saatu, koska niillä ei ollut tarpeeksi iso autoa. Oliko niitä 4 vai 5 niin kuin oma postissa niitä ilmoituksia? 5, just sanoin. Että kaikki näkyy, että ne oli luovutettu. Niin kuin kaikki pitäisi olla luovutettu Heinävedelle. Mutta mä en tajua, minne ne on hävinnyt ne itse runko-osat siitä. 2 pakettia on kokonaisuudessa kadoksissa, eli kaikista ne tärkeimmät mun ja mielestä. Ja ne isoimmat. Niin, ne on kadoksissa ja me ollaan soitettu postiin. Me ollaan soitettu niille, ketkä toimittaa. Että niin minne se on voinut luovuttaa, että ei ne saa niin työntekijätkään luovuttaa meidän paketteja ympäri ämpäri. Eli käytännössä nyt me ollaan hävitty, meillä ei ole tulossa sitä, niin me ollaan niin kuin, meillä on liukumäki ja ne fucking ruuvit. Ja mitä me tehdään niillä? Me ollaan menetetty nyt rahaa ihan sikana. Ja mua harmittaa, koska se oli niin hieno juttu ja mä olisin halunnut tuonne pihalle sen, että kaikki lapset ja kaikki tällaista on saanut. Mä tiedän, että kaikki olisi tykännyt siitä, koska mä olisin itsekin tykännyt lapsina siitä. Mä en tiedä, mitä meidän pitää tehdä seuraavaksi. Jos täällä on ihmiset, jotka tietää, jotka on postilla töissä, niin voitteko laittaa meille viestiä? Koska se pitäisi saada tässä tämän viikon aikana, koska meillä aukeaa tämän viikon jälkeen kahvila. Ja se pitäisi olla tuossa pystyssä ennen 1.6. Et minne voi oikeasti hävitä vaan niin kuin... Tuhka tulee. Ja varsinkin täällä maaseudulla niin täällä toimitaan jotenkin tosi silleen, niin kuin, että heitetään vaan paketit sinne tänne, niin kuin harvoin edes soitetaan, niin kuin, että tämä paketti on muuten täällä, että niin kuin, niin? Sen vaan sit löytää yhtäkkiä jostain, tiedätkö? Siis, meillekin oli yksi paketti, siis tilattiin. Sitä, me tilattiin Ritankaan uusi kameran objektiivi, niin kuin meidän Instagram-kameraan, joka oli ihan jäätävän kallis objektiivi, semmonen oikeesti kallis objektiivi. Ja mitä sille tehtiin? Me oltiin Ritankalle, ei persi, tämäkin on nyt kadonnut. Ja me oltiin Ritankaan tällaiselle epittiin. Koska mitään puhelu ei ollut tullut ja se oli vaan näkyy, että se on luovutettu jollekin, en tiedä edes kelle. Niin se oli luovutettu meidän naapurille. Niin, mä en tajua niinku, miten täällä oikeesti voidaan jättää sinne sun tänne vaan näitä paketteja. Mutta hei. Kiitos kun kuuntelit ja kiitos kun jaksoit katsoa videon tänne asti. Tää kaikki klipit mitä nyt näette tässä videossa, ne oli tältä päivän kuvattu. Ja me ollaan nyt tosi väsyneitä. Ja me lähdetään saunaan. Ja nukkumaan. Sitten huomenna jatkuu hommat.
kiitos kaikille, jotka olette mukana tässä meidän kahvilan projektipäivässä. Nähdään taas ensi videossa. Se on hei hei! Hei.